sen jo kasvavan. Voimakas sairaanhoitaja. Takavuorten etsin aina vaan. Ja Kataisen mä opin tuntemaan. Moi. Tarinamme jatkuu taas. Saas ja jälleen tunarimme jatkavat matkaansa. Mutta täällä luulekaan, että pääset tästä noin vaan eroon. Seuraa sinua, kunnes minulla on uusi pyörä. Ei täältä löydy pulilu. Hei! Tämä on yksityinen oppikurssi. Hissi. Kai sinä nyt tiesit, että tuo on aivan paska käsi. Etkö muka oikeasti tiennyt? Ja silti sinulla on kaksi pelimerkkiä. Katala temppu. Katala temppu. Vain tietämätön voi kutsua sitä katalaksi tempuksi. Tuo heppu on ekaluokkalainen, mutta hän on niin vitun autisti, ettei häntä enää viitsitä hakata niin kuin minua. Ei kai taas! Saas! On kasari musa paska! Rar! Me tähtäämme vasemmat taijat taivaisiis! Poliisi, laske se ase! Älä tuu lähemmäs! Stopa! Pistä se ase maahan! Julistan tulokset! Vähiten pisteitä sai Stupa! 0 pistettä! Zero bang! Satana, mitä nuo sun kunnolla heti ekalla kerran? Ja niin jatkuu Ashin ja tämän ystävien matka. Ennen lähtöään he luovat kuitenkin viime katseen oppilaitokseen, joka vitutti heitä niin paljon.